Kuka haluu joinaa? Anna sun puhelinnumero niille. Mun puhelin. Hiton Veija kaikki. Lisää peli. Onko tää joku Eagle, missä sä näet Mä Join kelasin, Live-peli? Missä sä näet mä Join luulin, Live-peli? että- Nyt se räjähtää. Helvetti. Hei chatti. Hiton Veija, mitä vittu, mitä kävi? Mitä kaikki spämmii Hiton Veija? Mitä vittu? Mitä pitäis vastata? Nyt kaikki spämmii Hiton Veija tänne. Nähdään Sale haluu kuulla mun Ei siis venä, musta tuntuu tää nege on livessä. Kuka? Tää vittu. Hiton Veija. Tää meni Mikä jo vittu raidi tää shokki. tuli? Tää meni jo shokki. Siis missä? Joo, What the fuck is Hiton Veija? Tarkoittaaks nää vitu leija? Emil kuulma. Siis missä Emil on lives? Onks se lives? YouTubessa! Mitä YouTubessa! helvettiä? Chatti, mitä vittua? YouTubessa! Onks tää äijä lives jossain? Emil? What the fuck vittu Heto Veija vittu, kuka vittu toi Se antaa? on Emil Kuulman, veli, et sä tiedä Emiliä. Et sä oo nähnyt TikTokissa tää äijä. Pillähän mä. Tää tekee vittu hyvin TikTokkeja, Kaikki spämmi! Sale mä oon. 378. Mistä vitus 84 ihmistä tuli? Joo, Hiton Veija, mitä helvetti, missä on Hiton Veija? Hei chatti! Okei, nyt rauhoittukaa, mä sekoon kohta, please, lopettakaa. Lopettakaa. Onko se YouTube lives? Chatti nyt. Onko se lives? Okei. Hiton Veija, se YouTubessa mä oon lives!